Med spänd förväntan öppnar de alla din asken. Den är nämligen över 14 år gammal. Vaikuttaa siltä, että kyllä tässä jotain on tapahtunut tämän 14,5 vuoden aikana. Oletko sä nähnyt näin tämmöistä suklaata ennen? En ole nähnyt tämän näköistä ollenkaan. Siis näkyy, että ne on niin kuin reagoinut aika eri tavalla. Det vita ytlagret ser kanske inte så aptitligt ut, men det är bara socker och fett som kommer till ytan och karamelliserats. För att verkligen veta vad som hänt med chokladen och om den går att äta, så ska den nu testas i labbet. Den här asken som var bäst före 1 april 2007 hittades oöppnad på finska TV-kanalen MTV3s redaktion. Täältä Jukan laatikosta löytyy tämä konvehtirasia. MTV3s reporter tog asken till ett laboratorium och efter ett par dagar så var analysen färdig. Salmonella toteaminen ei todettu. Ei todettu. Ei salmonellaa. Joo, ei salmonellaa. Se ei sinänsä yllättänyt. Se on sitten näitä bakteerimaljoja, joita on tähän analyyseihin käytetty. Tulos on siellä ollut, että alle 100 pesäkettä per gramma. Ja sitten jos siitä niitä kasoja olisi, niin ne laskettaisiin, että 15 vaikkapa. Ja tämä on ollut siis ihan puhdas, kyllä. Wow. Eli tuote on 15 vuotta vanha lähes ja silti ihan puhdas. Näinpä. Joo. Näinpä. Voinko mä syödä tätä? Sanotaan, että se on ihan sun omassa harkinnassa. Joo. Että itse en söisi. Makukaan tuskin on mitenkään erinomainen. Tästä 15 vuotta. Tillbaka på redaktionen bjöd han sina kollegor. Men de var skeptiska, trots att han försökte sälja in chokladen med lockande argument. Tässä ei ollut salmonellaa, tää on ihan puhdas. No toi näyttää siltä, että tuossa olisi joku sokerikuorrutus, mutta toi kyllä elää toi vielä. Så han fick undersöka saken på egen hand. Tavallaan mua tässä nyt kuitenkin houkuttaa, niin kuin varmasti teitäkin houkuttaa, se maku. Ei tästä oikein löydy kyllä semmoista niinku makuelämystäkään, että vanha ja ehkä maistuu joku pieni parfyymi. Alustavan aistinvaraisen arvioinnin perusteella näytteen ulkonäössä hajussa todettiin huomautettavaa. No, huomautettavaa, sen pystyy kyllä tässä mainita. Pähkinä tulee vastaan. Ei, toi oli varmasti aika sama makuinen, mitä se normaalistikin on. Siinä ei ollut hirveästi eroa. Nyt on niinku valkoinen kaveri. Tässä on tämmöisiä isojakin klönttejä. Oliko se silleen, että toi ei ole hometta? Toi oli vaan pintaan kiteytynyt sokeria ja rasvaa. Ihan nugaa makuinen, mutta siinä se nyt on. Nyt me tiedetään, mitä laboratoriossa selvisi ja mikä tärkeintä, miltä se maistuu.